Morjesta kaikille. Täällä pusketaan taas Krimisarkistoa ja tuttu tiimi kasassa. Meikäläinen on Immo ja kaverina on Kentsu. Me yritetään näillä videolla tietenkin opastaa nuoria, että rikos ei kannata. Ja nyt viime aikoina me ollaan tehty tuommoisia henkilökuvia eri alamaailman vaikuttajista. Ja tällä kertaa meillä on vuorossa Tarki Kangas, mikä on kuuluisa rikollinen, ammattirikollinen ja enemmän petosmiehenä. Kyllä. Tunnettu semmoinen. Mutta oli More rikollisjärjestön perustaja. Kyllä, onhan sillä muitakin rikoksia ollut myöskin, mutta kyllä se enemmän on tämä petkumies. Ja se, että ymmärtäisi Tarkia mahdollisimman hyvin, että millaisesta miehestä on kyse, niin ehkä olisi hyvä tutustua ensin hänen isänsä. Kyllä, Pekka Erkkilä. Pekka Erkkilä, joo. Onko tuttu mies? No ei, se on lopettanut poliisiuran. Mä olin vielä semmoinen keskikäinen poika vielä siihen aikaan, kun se lopetti poliisuuran. Tosin vastoin tahtoon. Okei. Mutta hän on myös tehnyt aika ihan koviakin rikoksia. Joo, Pekka oli pollarina. Sain poliisin ansioristin muun muassa ansiokkaasta poliisityöstä ja sitten oli YK:ssa ja sitten siellä innostui sitten tehdä bisnestä. Ja anteeksi, että mä keskeytän, mutta onko tämmöinen ansioristi, niin oliko Jari Arniolla tämmöinen ansioristi myös? Kyllä, ja mullakin on sellainen. Saako sen niinku huumekaupasta vai no, mistä sen saa? Mä veikkaan, että siitä ei kyllä saa, että kyllä siinä yleensä pitäisi olla semmoinen, voisiko sanoa, että sä oot tehnyt jotakin erityisen hyvää duunia poliisissa. Mulla on ansioristi myöskin. Ja joo, okei. Tää oli tämmöinen kevennys vaan. Niin, jatketaan. Tosi, pitää muistaa, että Pekka saa ansioristin ennen, kun se sitten jäi rikoksesta kiinni. Just. Mutta tosi, niin Pekka silloin YK-joukon aikana sitten innostui vähän tehdä omalaista bisnestä. Ja sitten se jäi Tanskassa kiinni 75, kun ne tuotti 260 kiloa pilveä toisen tulevan ex-poliisin kanssa. Okei. Raimo Majorin kanssa ne jäi kiinni ja sitten niiden tavallaan poliisuura loppui siihen sitten, ne sai siitä 6 vuoden tuomio. Sitten samalla kävi ilmi, että oli sitten Pekkakin järjestänyt autoja ihmisille sieltä YK:n aikana arvokkaita autoja, niin se oli vaan se pikku ongelma, että miten ne autot oli hankittu, niin oli kai vähän erikoisia semmoisia vähän jälkikin autossa, että oliko ne ihan sitten loppupelissä niin siis laillisia. Siis pöllitty ja tätäkin voisi ehkä käyttää, mutta se jäi vähän auki, miten se oli. Hei, mutta toihan on varmaan ollut YK-sotilaille hyvä bisnes sillä tavalla, että siihen aikaan sai tuoda sitten sen verovapaan auton Suomeen ja siinä on ollut hyvä sauma. Hei, me voitaisiin joskus kyllä tehdä tuommoisista likaisista pollareista joku jakso, koska tässä tulee, kun sua tulee tutummaksi, niin on Arnio ja on Erkkilää ja on mikä majuri, mikä tämä nyt on. Raimo majuri, mikä tosiaan vaihtoi nimensä sitten ja asui Israelissa. Ja eikä ne ainoat, kyllä on muitakin pollareita, mitkä on likaisiakin ollut. Ehkä ei näin likaisia. Sulla on yksi treenikaveri, mainitaan sen nyt tässä. Se ryösti pankin, kun se oli sun kanssa käynyt jumpalla ja lounaalla. Ja se tehtiin viimeinen yövuoro muun muassa kimpassa. Ja siitä lähti sitten. No siitä lähti sitten. Mutta ei harhauduta näille teille. Sitten Erkkilällä oli valuutta joku rikos. Niin se Erkkilä tämän tuomion jälkeen, niin sitten se innostui 90-luvulla, niin tämmöinen aika laaja dollari- ja leimaverkkiväärennys, missä Erkki oli päätekijä sitten siinä, tai yksi päätekijöistä. Hei, mä muistasin, että se oli joku ihan järjetön se summa, joku 160 miljoonaa. Joo, 162,5 miljoonaa, mä oikein muistan, oli se. Ihan järjettävä summa. Miten, siis sen verran painetaan väärää rahaa. Niin, se katsottiin ehkä, että painetaan lisää rahaa, ettei lopu kesken. Niin. Mutta tosi kärry kävi ja Pekka sai, muun muassa Pekka sai tuomio. Pekan tuomio oli vähän alle 3 vuotta, mutta se 2 vuotta 10 kuukautta muistaakseni se tuomio oli. Hei, mitä se joku leimanmerkki väärennys, mitä semmoinen voisi tarkoittaa? Tai siis niinku, kun se siihen aikaan se tietenkin, mä tänä päivänä niitä ei välttämättä enää tehdä, mutta siihen aikaan tietenkin leimanmerkit oli monessa asiassa käytettiin leimanmerkkiä. Muussa tupakoissa, esimerkiksi kun tuotit tupakkaa Suomeen, niin löytyi leimanmerkki. Se vero. Joo, semmoisia. Muun muassa näissä. Mutta aivan järkyttävä summa. Mutta Erkkilä
jatko kyllä uransa vielä aika pitkään. Eikö viimeinen tuomio sitten ihan jostain 2009? Joo, se oli välissä. 2001 silloin yksi huumituomio tuli siinä uudestaan. Siinä oli Erkkilätti vastaan, muistakseni se oli pilveä, 3 kiloa ja kilopiriä ja toisaalta kundilta. Siitä sai 4,5 vuotta tuomio ja sitten 2009 oli taas petkujuttu. Huija yritti huijata ruotsalaisia tämmöisellä olemattomalla liikebisneksellä, missä piti saada 3 miljoonaa muistaakseni rahaa. Ja oliko siinä jotain hirsitaloja? Hirsitaloja rakennettiin jotakin ihan, tai puhuttiin näin. Ja täältä Suomessa kävi vielä joku kaveri esiintymässä tämmöisen edustajana siellä. Mutta se meni sitten vähän, se ei onnistunut näin, että ne sai 20 tonnia etukäteismaksua vaan siitä, että ne kärähti siitä. Hei vitsi, mä en niin oikein tajua, että jos sä tehnyt tuommoista valuuttajuttuja ja sä oot saanut 162,5 miljoonaa, niin miksi sun pitää tehdä joku 20 tonnin petku? No nyt pitää muistaa, että ei se varmasti ole saanut sitä rahaa, vaan se on painannut sen arvosta rahaa. Ja veromerkkejä, ei se nyt itse saanut, mä veikkaan, että ne ei koskaan pantu edes päässyt liikkeelle kunnolla, että ne on vaan painettu sen arvosta sitä tavaraa. Aivan. Mutta eikö ollut tämmöisiä juttuja kuitenkin, missä on ollut isä Erkkilä ja sitten Tarki tuomittu ja hänen veljensä? Joo, siis toi Tarkihan epäilti aikanaan 90-luvulla, niin siitä Hattulan valuutaryöstöstä. Joo. Siinä sellainen liikemies vieti 2,2 miljoonaa. Siinähän Tarki oli syytteessä ja sai tuomion 5 vuotta. Isä oli myöskin siinä, mutta isä ei tuomittu siitä. Pekka ei saanut tuomioa. Mutta oli epäiltynä. No mutta tässä oli Tarkin isästä juttu, että mä halusin vaan tämän kanavan seuraajille, että käydään isukki läpi, niin tietää, että millaisessa kasvuympäristössä Tarki on kasvanut. Mä uskoisin, että isä Erkkilä on semmoinen, että mitä isompaa ja kovempaa juttua, niin sen enemmän taputellaan olalle, että hei, hyvä poika. Niin, että kylläkään siinä. Kotikasvatus on varmasti osittainen lopputulos Tarkin elämässä. Mennään tarkemmin tuohon Tarkiin, mitä isä teellä, niin pojat perässä, ja Tarki teki ihan mittavan rikollisuran. Ja yksi semmoinen heti merkittävä asia, mikä ei välttämättä ole edes mitään rikollista, niin oli Moren perustaminen. Joo. Tarki oli yksi niistä, ja ketä nämä muut oli? No siinä oli tietenkin Kekkoli ja sitten oli Late. Ne on ne perustajäsenet Moressa. Okei. Okay. Ja Tarki oli yksi niistä, ja sitten myöhemmin siihen tuli porukkaa sitten lisää, ja Morehan oli sitten rikollisjärjestönä semmoinen, että se liittyi sitten United Brotherhoodiin. Joo, sehän sitten myöhemmin oli yksi niistä kolmesta, joka perusti sitten UB:n. Joo. Jos järjestettäisiin semmoinen kilpailu, kuka on niin kuin parhaiten pukeutuva gangsteri, niin tämä ei olisi edes kilpailu. Tarki voittaa sen ylivoimaisesti, sillä oli aika semmoinen Rete ja Style, että aina oli jotain 5 tonnin pukuja päällä ja S-mersuun ja sellaista. Ja semmoisena mäkin Tarkin muistan. Silloin Morella oli se semmoinen toimisto. Se oli siinä, onko se Vantaan puolta, siinä oli niinku tämmöinen autokorjaamo, missä mä kävin huolattaa mun auto. Ja mä ostelin silloin, kun mä olin päissä, niin mersui joka toinen viikko erilaisia. Sitten pitää huoltaa, ja siellä oli Moren toimisto. Jutellaan niistä kohta lisää, mutta kerroksä vähän, miten se Tarki ura meni? Miten se niin, Tarki on oikeastaan ensimmäinen semmoinen, voisiko sanoa, kova keissi oli tämä Hattulan valuuttaryöstö, missä tosiaan niin, missä isä Pekkakin oli mukana, mutta Pekka ei tuomittu, ainoa joka tuomittiin, tai mikä Pekka ei tuomittu, mutta Tarkin sai siitä 5 vuotta, eli siinä oli liikemieheltä vietiin 2,2 miljoonaa. 2,2 miljoonaa edestä valuutta, eli markka, euro, kruunuja. Ja Tarki oli siinä niinku. Joo, se oli number one siinä, sai sen tuomion. Ja sitten seuraava semmoinen
nousu, tai voiko sanoa nousu, kuten rikoksi yleensä, mutta semmoinen merkittävä oli vuonna 2000, oli tämä tunnettu ruovien huumijuttu, missä ne tuotti Espanjasta ja Hollannista pilveä. Muistatko 160 kiloa tuotettiin, ja siinä oli kerta takaverkko 94 kiloa, millä saatiin siinä, ja siitähän Tarki sitten tuomittiin kärjellä 9 vuoden tuomio, ja sitten hovi nosti 10 vuoteen sen. Niin se on tuommoinen eka semmoinen aika kova juttu. Joo, ja sillä reissulla sitten se Moreki sitten perustettiin, kun se lähti lusiin sitä. Se on siihen aikaan ollut aika iso takavarikko. On, kyllähän se pilvitakavarikko, jos puhuttiin siihen aikaan 150 kilon maantuonista ja vai 100 kilon takavarikosta, niin onhan se iso juttu. Hei, saisiko siitä tänä päivänä enää 10 vuotta linnaa? No kyllä noista määristä. Niin on se vaikea sanoa. Varmaan jos saisit tuomari, mutta... Niin joo, jos mä olisin tuomari, mähän vetäisin kilosta saman verran, mutta kyllä mä sanoin, että ehkä ei, kun miettii, että mitä Jarille, Aarellekin 800 kiloa, mitä ne oli suunnitelma, siitä tuli sitten täydet vasta. Niin. Hei, mä oon kuullut sellaisen huhun, että Tarki olisi ryöstänyt tämmöisiä peliluolia. Pitääkö tämmöinen paikkansa? No, mä veikkaan, että se liittyy nimenomaan tähän Hattulle juttu, niin jollakin tavalla. Okei, niitä vaan tulee jotenkin, että jos on tommosia high rollereita ja siellä on paljon rahaa pöydässä ja joku vaan vie sen, niin kysyt, luulisi vähän perässä kuuluvan. Että... Joo, kyllä mä veikkaan, että se ihan, mä muistan, että se Hattulla on semmoinen, että se huijattiin äijä paikalle ja sit se... jollakin verukkeella ja nyt vietiin ne rahat siltä. Mutta enemmän mä kokisin kuitenkin Tarkin semmoiseksi petoksmieheksi kuin ryöstäjäksi. Joo, kyllähän se pukeutuminen, niin kuin sanot, että sehän on varmasti Suomen parhaiten pukeutunut rikollinen. Ja kyllähän jos meidät petkuja tehdään, niin kyllähän sun pitäisi ehkä sitten, ei kannata lähteä halvoisen verkkarissa pyöriin, kyllä se kannattaa olla vähän paremmat kledjut. Tulee aina noissa petkuissa semmoinen mieleen, että kun joltain huijataan rahat, niin siinä voi perästä kuulua. Mikä sun näkemys on? Ketä on Tarkilla ollut semmoiset muskelit siellä takana? Kuka hoitaa? Kyllähän siellä varmasti Pohjanmaalla, kun se on Pohjanmaalta kotoisin, niin kyllähän siellä oli sitä porukkaa. Siellä on kovia painijoita aina ollut. Kyllä sen, ja tietenkin silloin kun sä olit More ennen muuta, kyllähän se antoi sen. Taas tullaan siihen, että kun on jengi taustalla, niin se on aika vahva. Se nimi jo. Niin harva lähtee hevostelle vastaan, jos on jengi taustalla siinä. Niin ja sit sä saat varmaan niitä NBK-jätkiä siihen. Siinä vaiheessa. Mutta kyllä aika monta kertaa se meni semmoisella verbaalisella uhkauksilla ja nämä asiat saatiin kuntoon. Että kyllähän normaali tavis tai semmoinen normaali tavis, jotka nyt tekee hämärä bisnestä näiden kanssa, niin ei se ole halukas lähteä kauhean paljon riitelemään. Mulle Tarki oli tosissaan tuttu sieltä autohuoltamosta ja silloin siinä oli Moren sellainen toimisto, siellä oli Simeon Kärkkäinen ja mikä se pieni parittaja on semmoinen... Leivosen Mika. Niillä oli ne kans ne 5 000 puut ja pinkit paidat päällä. Musta ne oli vähän ehkä hassunkin näköisiä, kun ollaan tuollaisessa niinku mersupajassa siellä pyöritään. Mutta semmoinen, mikä siellä oli hauska, mikä pisti silmään, niin siellä oli Juhani Palmun maalauksia sillä tavalla, tiedätkö, kelmutettuna semmoisia pitkiä paaleja. Tämmöisten kuormalavojen päällä, jonkun V8-moottoreiden seassa, niin kyllä niistä vähän tuli semmoinen, että onko nämä niin näin taiteen ystäviä vai mikä homma tässä on menossa? Saiko se niistä tauluhommista koskaan? Sehän oli silloin, jos lähtee miettimään Tarkin uraa, niin silloin kun se sai sen 10 tuomio, se lusi puolikkaan vaan. Joo. Se 0,5 pääsi vapaaksi. Sitten melkein heti ei mennyt pari viikkoa sille taas huumijutusta sisällä. Ja sitten tuli, olisiko se enemmän saunareissu siitä reissusta. Mutta sitten 2012, niin silloin se oli semmoinen vauhdikas vuosi. Et silloinhan oli pari tämmöistä kiristysjuttua, mistä tuli vankeustuomioita sitten. Eli siinä oli sitten, perittiin, oliko nyt olemattomia velkoja, tai oliko velkoja, mitkä sitten on löyty vähän päälle provisioina muuta prosentteja. Mutta kuitenkin pari sellaista, ja siinä oli mukana muun muassa niin just Kärkkäinen ja sitten tämä Leivonen ja... Mä en tajua, miten ne kiristää jotain, kun siis Leivonenhan näyttää joltain keskoselta ja Tarki, niin kuin, se sopisi
paremmin jokin Tanssii tähtien kanssa ohjelmaa, tiedätkö, kun semmoinen, että se olisi niinku semmoinen kiristäjä. Onko niillä sitten jotain työmiehiä siihen vai? Niin, no en tiedä tarkoitus työmiehenkään, mutta se on taas, että kyllähän jos juostaa tarkin asia, niin kyllähän tarkin nimi tunnetaan. Ja kyllähän noi, yleensä niin näissä kirjallisuusjutuissa on, niin kuin mä aina tuonut esille, että harvoin sillä ihan normaalit tavit sinne joutuu. Että kyllä yleensä ihminen, joka on näissä kirjallisuusjutuissa liittyen näihin, niin jollakin tavalla sä asioit alamaailman kanssa tai sä oot mukana epämääräisissä bisneksissä. Ja silloinhan tietenkin sä tunnet ja tiedät mainit näistä ihmisistä. Ja kyllä sen sana more on varmasti semmoinen, mikä... Jos joku tulee, että mä tulen edustaa tarkitessa asiassa, keskustellaan näistä asioista, niin kyllähän jokainen ymmärtää, että se on more taustalla, niin kyllähän se on jo semmoinen, ei siinä tarvitse käyttää mitään, se on pelkästään more on se, mikä tuottaa jo sen, tai tarkin nimikin tuottaa sen ongelman. Siinä oli, sai tuomion Simeon Kärkkäinen. Simeon Kärkkäinen on pitkän linjan nyrkkeilyvalmentaja ja valmentelee tänä päivänäkin, että meidän tämän hetken yksi nyrkkeilytähti Mika Mielonen, niin Simeon Kärkkäinen valmentelee hän vieläkin. Ja on aika vanha äijä jo kyllä, mutta Lusi tosissaan silloin, musta se oli kyllä aika saunareissu, se tuli sinne Sörkkään ihan vaan pyörähtää. Saiko se 2 vuotta? Joo, joku vähän päälle 2 vuotta, vai 2 se oli, ettei se mikään pitkä. Niin ja sitten puolikkaat, niin siinä niinku, käyt ruokalassa sanoa moro niin, ja sitten lähes moro. Miten se... Tarkin ura noista jatkuu sitten. No silloin vielä se 12 oli vielä se, vaikka puhutaan Picasso-huijauksesta, eli ne oli Picasso nämä taulumaalausjutut, mitä kai myytiin tämmöisiä värrettyjä Picasso-tauluja. Trokattiin vähän ympäri täällä, myöskin ulkomaalla. Ja siinähän tosiaan niin Tarkikin oli epäiltynä siinä jutussa, mutta Tarki ei tuomittu, syytä hylättiin sen osalta sitten. Ja hänet ei sitten tuomittu siitä, mutta sinne tuomittiin sitten kyllä XX määrä ihmisiä liittyen siihen niin väärennyksiin. Muun muassa yksi, joka niitä taulua taas maalatakin. Tuossa tauluväärennyshommassahan on se väärennyshän on vasta puolet sitä rikosta. Toinen puoli on se story, miten se taulu on nyt kulkeutunut. Ja se pitää olla kulkeutunut sulle ja se pitää olla hirveän uskottava. Se menee läpi ja jotenkin itselle vaan tulisi mieleen, että jos on siellä Mersu-huoltamossa siellä V8-moottorin välissä, niin se ei ole sitä, että mihin helvettiin ne on saanut ne myyt. Mulle ei tule kuin itse asiassa yksi kaveri mieleen, Vihannes Ukko, koska se on niinku tapetoinut oman miesluolansa ja kämppänsä ja firmansa niillä taulumaalauksilla. Mä ajattelin, että olisiko se ollut tämmöinen poka, mille ne on myyty, koska Tarki otti Vihannesukon silloin moreen. Se oli mun mielestä semmoinen kunniajäsenyys, sille ilmestyi sellainen yhtäkkiä semmoinen tatska tohon. Ja se oli mulle aika paha homma, koska Vihannesukko oli mun yhtiökumppani ja sitten se oli käyttänyt Cannonballin palveluksi hyväksi. Sitten sä oot yhtäkkiä siinä moressa ja sitten meidän tiet rupesi... Erkanen, siis ihan varmaan Tarki on sen sinne ottanut putsattavaksi ja mä taas sitten olin ihan helvetin hapan siitä, kun mä olisin halunnut putsata sen hyypiön, mutta semmoinen yhtymäkohta meillä oli ja sitten mä itse asiassa olin Tarkiin yhteydessä, kun Vihanen Sukko rupesi oikuttelemaan mulle, niin, että miten mä pääsen siitä eroon ja sitten Tarki sanoi, että joo kyllä se on ihan sovittavissa, mutta se pitää sopia Keijo Vilhusen kanssa ja se Tarki oli siinä niin kuin messissä ja kävi se mun 40-vuotiaana ja mä yritin silloin niin kuin hirveästi rekrytoida Tarkia mun huumehommiin ja semmoisia, mutta se ei ymmärsi väistää, niin se ei silloin enää lähtenyt niihin. Et varmaan sekin on niin kuin oppinut, että huumeista tulee vaan liian kova tukistus. On ja kyllä siinä, kun sä puhutin sen taulustakin, niin kyllähän tietenkin ulkomaille saa jonkun taulun myyty ja siinä sä toikin se, että storyhan pitää olla hyvä. Että jos sulla on Mona Lisa-taulu, yrität trokata tuossa, niin se on ihan sama, minkä story tahansa kerrot, niin jokainen ymmärtää, että Mona Lisa tuskin on kenenkään hallussa myynnissä. Että kyllä se taulu, jos sä myyt jonkun maalarin taulu, niin sun pitää olla hyvä story, miten se on sulle kulkeutunut, millä tavalla. Vaikka se on feikki tarina, mutta anyway kuitenkin semmoinen uskottava tarina. Mutta onhan ne pahoja juttuja, kun käy vaikka niin, että sulla on tämmöinen feikki taulu ja sitten jaetaan omaisuutta. Toinen saa
talon ja toinen saa tämän taulun ja sitten selvii myöhemmin, että se ei olekaan minkään arvoinen ja tulee siinä niin kuin pahoja juttuja. Mulla oli se, mikä se taideväärennys konstu Kalen kavereita? Joo, siis toi Nokkonen. Nokkonen oli mulla vieraana siellä podcastissa. Ne oli ihan uskomattomia sen tarinat, miten nyt niitä taulujuttuja väännellään. Ja, miten hyvin väärennetään niitä kaikki lisäksi? Joo. Ja, mähän olin vuokralla, se kuntosali sitten vikaksi tällaisella huonosti piirrettyllä taidekauppialla. Ja se teki niinku tyhjästä rahaa. Siis ne taulut, niiden väärennys maksoi joku 200 €. Ja sitten se myi niitä 200 000. Ja kyllä se nyt aika tyhjästä tulee silloin ne rahat, mutta se jäi kiinni. Sekin oli Pohjanmaalta, kelle se oli myynyt niitä ja sitten se niinku ikään kuin hädissään että hei, hän antaa nämä liiketilat sulle, että sovitaan tämä asia. Mutta Sytäjä Könönen oli eri mieltä tästä asiasta, että hänellä on ihan sama, mitä te sovitte, mutta tässä on niinku rikos tapahtunut. mutta se oli jo niin vanha mies, ei sitä laitettu enää niistä linnaa ja näyttö puhuttu. Niin, sä puhut, mitä tarkin ura jatko sitten siinä. Niin, no, kyllähän sitten, eihän petkumies voi muuttaa tavanseen, mutta sitten voisiko sanoa sitten jossakin vaiheessa, niin se vähän muutti tyyli, että nämä viimeiset jutut, mitkä tuli tuomiokin siinä, niin. Sitten toinen taas oli semmoinen vähän ikään kuin rakkaushuijausjuttu ja toinen oli sitten tämmöinen taas semmoinen perusliikeidea, eli löydettiin riittävän ihminen oli vähän rahaa ja sitten keksittiin tämmöisestä jostakin öljytehtaasta, kun piti rakentaa jossakin ulkomailla. Se oli hei, se oli muovista, semmoista jäteöljyä. Joo, semmoinen se on. Se ihminen vietiin sinne Kosovo ja Serbia tai minne sinne ja näytille, piti näyttää niitä paikkoja, että tänne tulee rakennetaan. Tehtiin ihan kunnon showsa ja se saatikin rahaa siltä. Ja sitten toinen oli se rakkaus niin idea tämä sitten, missä tarkin nainen oli mukana sitten siinä. Ja siinä sitten esiinnyttiin kai Helutelassa. Niin tämmöisenä uskovaisina ja saati taas se ja tai uhri kuseeseen siinä ja se antoi rahaa niille. Se yhteinen tappio oli näin kahdella oli yli 500 000. Kaikki omaisuus meni, takakammat niin. Pojat. Tarkin rouvahan on kuvan kaunis nainen. Mä oon tuolla linnakkeessa nähnyt näitä vähemmistöön kuuluvia kavereita paljon, mitkä tekee näitä huijauksia. Ja se on raakaa touhu. Se ei ole yhtään semmoista, niinku, että sä nyt vähän rakastuit ja sit sä annoit kaikkeen omaisuutesi. Vaan yleensä ne pitää uhria ihan keskeytyskondiksessa monta kuukautta. Jollain pillerillä, viinalla, huumeilla. Ja sit sua semmoisessa anestesiatilassa kävelytetään pankkiin. Ja milloin mihinkin keksitään näitä juttuja. Kyllä mä sanoisin, että sä lyöttäydyt tuommoisten kavereiden mukaan ja se voi olla jännittävä illanvietto. Ja sitten se jatkuu sulla 4 kuukautta, sun menetät sun omaisuuden, niin se ihan kesy hommaa. Niin ja kyllähän jos ne hakee ne uhrit, kun haetaan, niin kyllä se haetaan semmoinen uhri, mikä on yksinäinen ja helposti. Koska jos se oli semmoinen sosiaalinen ihminen, mikä olisi tämä verkosto ympärillä, niin kyllä joku olisi puuttuisi, kun huomasi. Mutta useimmiten ihmiset on yksinäisiä ja helposti sitten saatavissa mukaan tämmöisiin tilanteisiin, tai nyt rakkausjutussa tai missä tahansa näissä, niin. Ja se on armotonta peliä, kyllä sitten imetään joka euro, mitä vaan saadaan irti ihmiseltä. Mut sit se on tietenkin, miten rikolliset nämä miettii, niin ne on helpompi selittää oikeudessa, että Ei me ole mitään ryöstetty tai viety. Me oltiin frendejä, vaan me oltiin dokailleja tosi kimpassa. Että semmoinen tapa, millä rikollinen pesee kätensä siitä. Mutta kyllä mä sanoin, että niinku, mistä Tarkki on lähtenyt, millainen arvostus sillä on ollut ja tälleen, niin eihän noin on ihan väsyneet. On, ja. Mutta kyllä varmasti yksi syy, miksi noita tehdään varmasti, ja miksi olisin Tarkki nääkin lähtenyt mukaan, niin se on aika lieviä tuomioita kuitenkin. Että kyllä siinä taas voisi oikeus katsoa tai yhteiskunta katsoa, että onko se tavallaan se teko ja sitten se annettu tuomio yksi yhteen, että
Että jos käytetään jotakin ihmistä niin hyväkseen ja viedään viimeiset rippeetkin pois, että ei jää mitään jäljelle. Jokainen tietää, että se ihminen ikinä ei tule saamaan takaisin niitä rahoja, niin sitä annetaan muutama suvi siitä vaan. Niin. On se aika halpaa. Niin, et siinä on taas tenkkapo yhteiskunnalle, että pitäisikö ne rangaistukset olla vähän eri tyyppisiä. Mutta nämä on vaikeita juttuja, että sitten joku vastuu pitää olla maksajallakin, että sä oot rakastunut hölmöön ja sitten sä joka juttu tähän 20 tonnia, tuohon 50 tonnia, niin on siis sellainenkin puoli, että pitäisi ihmisten jotain hälytyskelloja soida. Joo, se on kyllä vastuu, mutta mieti itse, että sä oot ihminen, mikä et ole ikinä saanut mitään vastakaikua, mistä yhtäkkiä sä saat vastakaikua, vaikka se on netin kautta tulee hienoja asioita, pitäisi ymmärtää, mutta kyllä jos kerrankin joku on kiinnostunut susta ja on aikaa kirjoitella sun kanssa ja ymmärtää sua, niin kyllä se ihminen menee sinne maailmaan, vaikka varoitetaan. Mekin saadaan pari kaunista sanaa jostain, niin me annettaisiin kaikki rahat. No en mä kyllä antaisi. Ei, mutta siis oikeasti tämä on se ongelma, että niin kun me eletään nettimaailmassa paljon, niin rakkaushuijaukset on nettimaailmassa, niin se on se ongelma siinä. Että ihmiset, mitkä on siinä, niin pitäisi ymmärtää, mutta kuitenkin vaikka varoitetaan, tiputaan siihen ansaan. Ja ihan sama vaikka sitten kuvakaunis nainen tulee sun luo jossakin, alkaa sun kanssa pyöriä, sun pitäisi herätä todellisuuteen, että miten mun näköinen kaveri, mun ikäinen ja tuollainen nuori nainen on niin rakastunut minuun, niin pitäisi ymmärtää, niin ei. Kun on kerrankin jokin ihminen, joka välittää susta ja pitää susta huolta ja pitää kädestä kiinni, niin se vaan vie, se on oikeasti. Hei, Kalen suosikki on nämä rakkaushuijaukset. Joo, mä ymmärtyn näin. Ja se kertoi mulle story, kuinka joltain naiselta olisi viety 300 tonnia, hän oli lähettänyt ne jonnekin Nigeriaan tai jonnekin vastaavaan. Ja sitten se nainen sanoi vaan, että kyllähän niin kuin lopuksi tiesi, että häntä varmaan huijataan tässä, mutta hän jäi ikävöimään niitä viesteet, kuinka voit, mitä sinulla on päällä, näitä viestejä. Ihminen vaan kaipaa. No miten linnassa tämmöisiä huijareita, miten siellä suhtaudutaan niihin? Ei, mun täytyy sanoa, että ei niinku tarpeeksi huonosti. Ei ne ole siellä mitenkään, että huonossa huudossa. Että petkuäijät on sen takia huonossa huudossa, kun ne niinku petkuttaa ja sitten kun sä sanot, että sä oot vienyt mun rahat, nyt sä saat turpaas, niin sen se muistaa kertoa sulle. Mm. Ja sen takia ne on huonossa huudossa, mutta päinvastoin niitä ihanoidaan, ja kun jos, varsinkin niitä, jotka osaa tehdä rahaa. Ja se on tietysti huono homma, mutta tämä mua niinku aina sitten, mihin ne luottaa siellä Pohjanmaalle, että ei joku tuu kyselee. Että mitä helvetti, sä huijasit mun rahat tai mun veljen rahat tai jotkut. Et kun en mä näe tarkista kuitenkaan. Kun tarkist keskustellaan, niin kuin sellaista piirret, että se olisi nois tosi tiukkaa. No, mutta varmasti kun uhri haetaan, niin kyllä se tehdään sellainen pikku analyysi, että minkälainen riski tämän kanssa on. Onko sillä ketään takana? Niin, että kyllä se, ja kyllähän ne olisivat, niin kuin sanoin, kaikki näitä, jotka petkutetaan mukana, ne on aika yksinäisiä, helppoja uhreja. Ne on helppo ottaa haltuun. Hei, kun ihmiset on toivonut tätä jaksoa tarkista ja tämän takia tämä tehdään, että mä haluan näyttää, että teidän toiveet otetaan huomioon ja sitten vaan sain äsken niin kuin viestin, että Tarki on just mennyt Vaasan vankilaan suorittamaan tätä ja hänen rouvansa on jo aika vähän aikaa sitten lähtenyt tuomiolle, niin on se jotenkin, se on kohta 60 äijä, onko sen verran jotain? Se on, ei se nyt ihan vielä ole, kyllä siinä on muutama vuosi vielä 60-piseksi. Kaikki sen takia, että se voi ajaa sitä pitkin Pohjanmaata siinä puvussa ja S-mersulla. Ja sitten nämä ei kestä kuitenkaan kuin muutaman hetken, kun ollaan taas kiinni, niin on se jotenkin väsynyt menoa. No on, ja sitten taas kun lähdetään liikkeen, mikä Tarki mukama ammattirikollinen, Moren olemme rikoksen eliittynä muuta, niin jos sitä vanhaa kaartia miettii, ennen aikaa puhuttiin ammattirikollisista, niin olisi katsonut tosi vinosti tämmöisiä huijauksia, mitä nyt tehdään. Niin. Että on siitä aika alentavaa, että jos nyt pidetään itsensä kovana rikollisena, niin sitten lähdetään tämmöiseen. Niin, takakammarin poikiin. Niin, että kyllä se. Mun mielestä
Mutta tuohan osoittaa vaan nyt sen asian, niin kuin sanoit, että kun elämätyyli on se, että pitää ajaa bemarilla, pitää olla kultaa kaulassa ja pitää olla hieno puku päällä, niin tehdään mitä tahansa saadakseen elää semmoista feikki-elämää ja lusi välillä. Ei, kun puhutaan morjesta, niin kyllä mun mielestä hyvä esimerkki morjesta ja sen ahneudesta ja tällaisesta on nämä kellojutut. Mm. Rami ja eikö niin Tarkikin ollut siinä Unsali-jutut? Joo, Unsali, se, nyt pitää muistaa, että Tarkihan ei ole missään vaiheessa ollut epäiltynä siinä eikä tuomittu mistään, mutta se oli väliketänä, kun uhrin yksi kello välitetty yhdelle naiselle, ketä mä kuulustelin siinä Unsali-jutussa. Niin se oli se halvempi kello, mikä sitten oli kulkeutunut Tarkin kautta sitten. Joo, no, mutta toinen kellohan kulkeutui Rami Anderssonin käteen, mikä on niin. Sitten taas tuomittu elinkautiseen tästä murhasta ja se oli uhrin Rolexi. Ja Rolexissahan on semmoinen hauska piirre, että siellä on tämmöinen järjestys, semmoinen vähän niin kuin sosiaaliturvatunnus tuo, kun sä purat ton kellon, että kenen kello se on, niin se on melko vahva näyttö siihen henkilökseen. Joo, kyllä. On se kyllä, jos sä yrität huoltaa semmoista kelloa, mikä ilmoitettu on asetuksi, niin silloin kun aikana tehtiin paljon kultalikin ryöstymisen, vietiin arvokelloja, niin varsinkin Rolexin hauska on se, että sä voit myydä sen Rolexin, niin ja se onnistuu niin kauan, kunnes sä viet ekan kerran huoltoon sen. Niin, sitten kun se löydään koneeseen kiinni se kello ja sä taas alkaa sylkiä ulos ne tietoa, niin kyllä se käy ilmi aika nopeasti, että tämä kello on kyllä förätty kello. Sitten Unsalin jutusta vielä, että on tuommoinen henkirikos, mikä oli silleen poikkeuksellinen, että Rami sai siitä elinkautisen, vaikka uhri ei koskaan ole löytynyt. Niin, kun se on saadu ikään kuin jemmattua se ruumis, niin mä en niin kuin tiedä mitään typerämpää kuin ottaa sen uhrin. Se taisi ottaa vielä sormuksenkin. Se otti Rolexin ja sormuksen ja sit sä pidät niitä kädessä. Niin, ja kutsutaan itseämme, me olemme rikollisten eli. Mutta aika yleistä. Onko? On, että kyllä vaan ihmiset on. Se on jonkunlainen, onko se joku voittomerkki? Tai mikä? Aika kallis voitonmerkki, kun hänkin otti siitä sitten elinkautisen. Se on. Mutta minulla on tarkistaa ihan hauska tarina, tai en tiedä, onko se hauska tarina, mutta tässä aikana niin minulle soitti yksi tämmöinen liikkeenharjoittaja. Se oli vähän tuskissaan se firma, se oli edelleen se osakkaita, että tämmöinen pieni osakas, 3% kaveri oli myymässä oman osuutensa Tarkille. Ja sitten Tarki oli sitten lähettänyt soittanut, että hän panee pari kaveri käymään siellä firmassa. Ja sitten oli tullut kaksi riskinäköistä herraa tullut sinne paikan päälle sitten ja sanoi, että liikkeenharjoittaja, mikä nyt tuli pääosakas, kuitenkin pitäisi tavata Tarki ja neuvotella vähän näistä osuuksista. Tämä isäntä oli vähän ihmeessä, että miten näin, että tässä oli vain puhe 3% osuudesta. Ja sitten Tarki oli soittanut sille, että pitää nähdä. Että ymmärrät hyvin, että tästä pitää keskustella. Sitten sisältä soitti mulle ja kysyi, mitä hänen pitäisi tehdä tässä tilanteessa. Ja tuntui nyt, että se 3% taitaa olla vähän isompikin. Sitten mä sanoin sille, että sano Tarkille, että seuraavan kerran, kun Tarki soittaa sulle, niin kerro sille, että olet ollut minun yhteydessä. Tarki ymmärtää, että on lisää pelaajia kentällä mukana nyt. Että tullut varamiehistö mukaan tänne. Sitten se oli, Tarki on jutellut ja soitti mulle, että Tarki kulma vetäytyi pois tästä liikebisneksestä. Okei. Hei, kun se lähetti sinne pari korillaan, niin näyttikö toinen Mike Soldier? No, vähän sen näköiseltä. Mutta hei, sen verran. Mutta pitää muistaa, että tuosta juttuun tullut. Elikkä, niin hän ei ole. Niin kuin mä sanoin, että hyvä neuvo. Niin kuin mä aina sanon, että yksi poliisin tärkeä tehtävä vaan opastaa ihmisiä, jotka on menossa hako teille, niin tähän käytettiin nimenomaan tätä. Että. Hei, sen verran kun toi UB yhdistyi MBK, More ja Rogue Scaleri, niin Tarki ei koskaan lähtenyt siihen. Ei. Se otti omat miehet ja lähti eri teille. Siinä mielessä oli ihan fiksu veto, koska en mä usko, että se olisi niinku tämmöinen liiviäijä ikinä halunnut ollakaan. Se halusi pyöriä niissä puvuissaan. Mutta joo, mä luulen, että kun se Pohjanmaa, niin se on niin hyvä tavalla alue sille siellä. Ja niin hyvä asema, niin miksi romu liikaa? Siellä on se riski, että romut liikaa, niin hävit kaiken. Hei, me ollaan aina mietitty näihin jotain opetuksia. Mitä me keksitään
tarkista opetusta. Muista, tämä on hyvä esimerkki, että kun sä valitset tämän, jos valitset, mikä nyt ei ketään kannata suositella valita rikollista uraa, niin tämä on hyvä esimerkki, että se on niin maalista, että se on hetken aikaa sä elit Bemarrella ja sulla on hieno liitorata puku on kultaa kaulassa, vähän setelä takataskus, mutta se on vain lyhyt aika, sitten sä käyt lusimassa ja sitten taas palaat uudestaan, teet samoja hommia, niin tämä on vähän semmoinen maailma, jos minä valita tuon rikollisen uran, niin sitten pitää olla myös valmis lusimaan näitä, että se on semmoinen valintakysymys, että se kannattaa heti ajoissa miettiä, että onko tämä sitä elämää, mitä sä haluat elää. Miettiä, että kyllä tarkin nuorena poikana aloittanut tämän urassa kuitenkin ja jatkaa näkyä vielä, että se on kohta lähempää 60, ja se on, kun pääsee ulos, niin ja mitä paljon se on hyötynyt rahallisesti loppupelissä näistä asiasta? Niin, en mä uskokaan, että on mitään mittavaa omaisuutta. No harva rikollinen. Kyllä sä itsekin tiedät, että se on paperilla paljon sitä rahaa näkyy, mutta miten paljon sulla on oikeasti taskussa? Niin ja sitten he hoitaa tätä avioliittoa nyt sitten jonkun aikaa näissä vankikuljetuksilla mennään johonkin tapaamiseen. No ei ainakaan tule perheriitoja. No niin se on hyvä puoli, mutta ehkä semmoinen niinku, myös valistuksen sana, että kun sä lähdet bilettää tuommoisten porukoiden kanssa ja ne voi tuntua eka jänniltä ihmisiltä ja sitten se biletys kestääkin monta kuukautta ja sut viedään koko omaisuus, niin ei ne nyt kovin jänniä tyyppejä ole. Aika hyenä touhuu. Niin ja kyllä pitää aina muistaa, että jos sä oot nobody ja ne haluaa lyöttää tuon sun seuraa, niin ei ole ilmaisia lounaita. Kyllä joku juoni niin niillä on päässä. Tuli jo vähän tavaksi ynnäillä vähän kuvattu video ja pakko todeta tässä tarkikeississäkin, että pojasta polvi paranee. On se jotenkin raju touhu viedä joltain hassunassulta koko omaisuus, että tämä Pohjanmaan mannekiini voi sitten GK-alla muotiklediuissa ja S-mersussaan muutaman kuukauden ennen kuin lähdetään taas lusimaan. Mä oon Kentsun kanssa vähän eri mieltä tosta hommasta. Toi vanhuuden päivillä toi konnahomma, se on kans aika raju touhu, koska tulee joku nuorempi nälkäinen jätkä ja vetääkin sut kongin levykset, nämä massit onkin nyt mun, nää ei oo enää sun. Se on aika kovaa leikkiä tai semmoista raakaa hommaa. Sitä voi äkkiä joutuukin tuhlaamaan nämä romanssihuijauksella hommatut rahat suojeluun tai tällaiseen. Se ei sovi ikämiehille ja toivottavasti Tarkikin ymmärtää tämän homman lopettaa. Mua on paljon parjattu siellä viestikentässä, että Kentsuun jäädytetään ulkona ja sille kunnollisia vaatteita ja tällaista. Nyt on tullut Krimis-arkisto, hupparit ja teepaidat ja mä aionkin pukea Kentsun firman vaatteisiin. Nämähän toimii samalla semmosina support-kamoina, tiedätkö? Support your local Krimis-arkisto.